Ottamaan itse se pallon sitä maalin takana, taistellaan Koivisto, ei saa palloa pois ja Klassik ottaa pallo. Hyvin käännetään toiselle puolelle, Korkeasalo kääntää toiselle puolelle, sitten pelataan sen maalille, pomppiva pallo ja pallo maaliin! Koivisto asettuu pallon taakse. Räisälä vetää puolesta kentästä ja näin pallo menee, ei nähnyt yhtään. Kuittinen ottaa pallon, ensimmäinen lähtee harhauttelemaan, mutta kun suomalainen saa pallo, kääntää sen vetosektorin ja näin tulee Aalto. Ja ei, pallo vähän karkaa ja menee tuonne kuulumaan. Aalto Vionen jälleen pääsee yrittämään sen viivaan ja sitten tulee veton puolesta kentästä melkein ja maalin Kuittinen kääntää Kinnuselle. Keskelle haetaan sieltä sitten tällä kertaa loiste ja näin pallo sitten, pallo maali! Puolta Huttunen ei saa palloa heti mailla alapaan, kääntää sitä toiselle puolelle ykkössektoria kohti, mutta pallon pomppii, niin pakko se pelasta hänelle takaisin. Kääntää viivaa, Arvinen. Ja puolesta kentästä tulee jälleen veto ja näin se uppoaa ja Huttunen tulee tyhjää tilaa, pääsee kokeilemaan, ei. Vähän pallo pomppii ja menee päätyy, hakee pallon pois, Kuittinen antaa painetta. Huttunen edelleen pitää pallon, hyöty päällä. Huttunen vetää ja verkot heiluu. Suomalainen. Harpila, suomalainen. Ahasta ja sitten pelataan viivan pitkin toiselle puolelle. Oikea laita vielä vetopaikka tulee ja maali heilahtaa. Oliko Ojala jälleen maali? Pallo pääsee sitten, Turunen pääsee palloon ja Turusta pistetään jo pois kentän takia. Kuittinen ei pääse kantille, nyt lähtee kantille ja tällä kertaa Kuittisen veto uppoaa.